Huomenta omasta puolestani. Toivottavasti ääni kuuluu. Tämä tuntuu häkkyrä päässä vähän oudolta, mutta hyvä. Kiitoksia jälleen kerran kutsusta tulla tänne puhumaan ja erittäin iloista nähdä teitä näin iso joukko täällä. Uskon, että tulee hyvät päivät. Tämä aamupäivän kokonaisuus lähti todella hienosti käyntiin ylijohtaja Eskolan puheella tuosta vammaissopimuksen merkityksestä ja kytkeytyi sitten mielestäni myöskin Kirsin puheen kautta hyvin tähän kokonaisuuteen, mitkä ne keskeiset tavoitteet vammaisten ihmisten palvelujen ja nyt jos erityisesti puhumme niistä vammaispalveluista, sosiaalihuollon erityispalveluista yhdistettynä siihen kokonaisuuteen, palvelujen kokonaisuuteen, mitä vammaiset ihmiset tarvitsevat, niin yritän tässä omassa esityksessäni, jonka otsikoksi oli annettu Miltä uudistus näyttää. Mietin hieman, että mihin hän tämä kysymys viittaa, mutta ajattelin nyt kytkeä sen juuri näihin tuohon itse asiassa, kun tiesin vähän, miten Kirsi tulee puhumaan, niin että toteutuuko se sitten tässä meidän meneillään olevassa palveluja koskevassa lainsäädännön uudistuksessa ne samat tavoitteet, mitä on niin kuin ylemmällä tasolla yleisesti asetettu. Ja luonnollisesti, kun YK-vammaissopimus on yksi keskeinen väline ja dokumentti ohjaamaan myös sitten tätä sisältölainsäädännön valmistelua, niin ne tavoitteet, jotka siellä on asetettu aktiiviselle toimijuudelle, niin kuin ylijohtaja Eskola totesi, niin miten ne toteutuu tässä meidän vammaislainsäädännön valmistelussa. Eli otsikoin tämän nyt näin, että miten voidaan vahvistaa asiakaslähtöisyyttä ja osallisuutta palvelujen toteuttamisessa, tai sen olisi voinut kääntää tuon kysymyksen tietysti, että voidaanko sitä vahvistaa, mutta itse uskon siihen, että voidaan vahvistaa ja nyt on löydettävä vain ne keinot siihen sitten. Meillähän on lainsäädännön uudistamisen tavoitteet tietysti koko ajan pidettävä mielessä, kun me tätä työtä teemme. Ne on yhdenvertaiset palvelut yleisellä tasolla ja tietysti tässä erityislainsäädännön valmistelussa nimenomaan, kun me yhdistämme kehitysvammalakia, yhteensovitamme kehitysvammalakia ja vammaisvammalakia, turvata yhdenvertaiset palvelut kaikille vammaisille henkilöille. Ja me uudistamme tätä työtä tulevaisuutta varten. Meidän pitää pyrkiä katsomaan niitä muutoksia, mitä ne on jo siellä meidän asettamispäätöksessä kirjattu, mitä meidän on otettava huomioon, millaisessa toimintaympäristössä ollaan, kun tätä työtä teemme. Ja keskeinen tavoite on se osallisuuden ja itsemääräämisoikeuden edistäminen ja vahvistaminen koko sillä lainsäädännöllä. Ja siinä hyvin tärkeänä osana pidän, että se myös se palveluprosessi tukee sitä. Tässä on ihan yleiset tavoitteet, nämä on teille kaikille tutut, mutta nämä on meillä vammaislainsäädännön uudistamistyössä ja myös sen palveluprosessin, avaan kohta hieman sitä, mitä sillä tarkoitan, niin sen toteuttamisessa ne on keskeisiä asioita. Asiakkaan asema ja oikeuksien ja valinnanvapauden vahvistaminen koko sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädännössä lähtökohta. Tarvelähtöisyys on meillä asetettu lainsäädännön uudistamisen lähtökohdaksi. Se näkyy myös uudessa sosiaalihuoltolaissa erittäin selvästi. Ja kun me lähdemme tarvelähtöisyydestä, niin meillä on oltava välineet, miten niitä tarpeita arvioidaan, miten sitten varmistetaan, että ne otetaan huomioon riittävästi koko prosessissa ja päätöksenteossa ja ennen muuta, että ne toteutuvat myös siellä tosiasiallisessa palvelujen toteuttamisessa. Palvelujen kokonaisuudesta puhumme oikeastaan jatkuvasti, kun tätä kokonaisuutta lähestymme. Tällä palveluprosessilla tässä meidän valmistelussa me tarkoitetaan sitä koko ketjua, joka lähtee siitä, kun asiakas ottaa yhteyden tai jollain muulla tavoilla tulee sinne tässä tapauksessa vammaispalvelujen asiakkuuteen, miten sitä hänen tilannettaan lähdetään arvioimaan. Sen ohjaavana tekijänä on silloin vammaisen henkilön oma käsitys ja oma näkemys. Hänen tavoitteensa, mitkä hän asettaa omalle elämälleen ja toiminnalleen. Niitä ei pitäisi kenenkään yksinomaan tulla antamaan ja tarjoamaan tai esittämään vaihtoehtoja niin, että nyt meillä on vain nämä vaihtoehdot olemassa. Tämä tulisi olla ideaalitilanteessa paljon enemmän ja tavoitteellisessa tilanteessa paljon enemmän siitä asiakkaan omasta näkemyksestä lähtevä. Tätä keskustelua vammaislainsäädännön työryhmässä on hyvin paljon käyty. Palvelujen suunnittelu, arvioinnista mennään suunnitteluun.
päätöksentekoon, toimeenpanoon ja niin kuin äsken totesin, siihen tosiasialliseen toteuttamiseen. Olennaisia asioita on oikeusturva, arviointi, tarkistaminen. Asiat eivät kenenkään elämässä pysy muuttumattomina. Ja joissain tilanteissa myöskin on tärkeää, että ei se ei niinkään ehkä usein ole ajankohtaista vammaispalveluissa, joissa on kyse pitkäaikaisista tilanteista, mutta niin kuin sosiaalihuoltolaissa hyvin selkeästi halutaan myöskin rajata niitä asiakkuuksia, että kukaan ei välttämättä, jos ei ole tarvetta, niin ole aina sitten sosiaalihuollon asiakkaana. Eli tästä näkökulmasta me ollaan tuohon lakiesitykseen, lakiluonnokseen valmisteltu omaa lukua palvelujen toteuttamisesta, vammaispalvelujen toteuttamisesta. Sen luvun otsikko on tällä hetkellä se. Ja siellä on nyt tällä hetkellä reilu 50 pykälää siinä ehdotuksessa. Ja niitä olen tähän osin niitä, ihan niitä luonnostekstejä referoinut. Ja voi tietysti kysyä, että no minkä takia näistä on tarpeen säätää erityislainsäädännössä, eikö tarkoitus ole se, että jos yleislainsäädännössä, eli tässä tapauksessa uudessa sosiaalihuoltolaissa ja vielä sitä tukemaan jäävissä säännöksissä sosiaalihuollon asiakaslaissa on hyvin ja perusteellisesti määritelty näitä palvelujen toteuttamisen periaatteita ja niitä koskevia säännöksiä, niin miksi sitten tarvitaan vielä erityislainsäädäntöön omat säännöksensä. Tästä varmasti tullaan käymään keskustelua lainvalmistelun jatkuessa, mutta työryhmässä on ollut tästä aika yksimielinen tai varsin yksimielinenkin kanta, että on perusteita vammaispalveluissa nostaa esille juuri näitä osallisuuden ja itsemääräämisoikeuden vahvistamista tukevia asioita, kun se perinne ja kokemus vammaisilla ihmisillä on usein toisenlainen, mikä se heidän roolinsa siinä palvelujärjestelmässä on ollut. Ja kun etenkin sitten vammaisoikeussopimus hyvin vahvasti nostaa myös esille sen, että sen on eri toiminnoissa, lainsäädännöissä, hallintokäytännöissä on otettava huomioon se, että miten vammaisten ihmisten yhdenvertaisuus, nimenomaan yhdenvertaisuus palveluissa ja muissa toiminnoissa toteutuu. Niin me on lähdetty nyt rakentamaan tätä lainsäädäntöä niin, että siellä on omat säännöksensä. Toki niissä pitkälti viitataan ja tukeudutaan sosiaalihuoltolain kattaviin säännöksiin. Tältä osin huomenna kuulemme siitä sitten oman esityksensä. Mutta silti olemme pyrkineet siinä valmistelussa tuomaan juuri niitä vammaisten ihmisten palvelujen järjestämisen ja toteuttamisen näkökulmasta olennaisia asioita mukaan. Eli se arviointi ja suunnittelu, toteuttaminen ja seuranta, se on koko sitä palveluprosessia, mitä tässä koitan kuvata, niin se tehdään yhteistyössä asiakkaan kanssa. Tämä on tietysti itsestään selvää jo nykyiselläänkin. Meillä on tästä ihan hyvät ja pätevät säännökset tälläkin hetkellä lainsäädännössä, mutta kun siirrytään uudenlaiseen rakenteeseen, niin edelleen on tarpeen tätä myös tässä sisältölainsäädännössä korostaa. Ja myöskin sitten, kun me olemme nostaneet tässä valmistelussa yhdeksi keskeiseksi osa-alueeksi tai painopistealueeksi oikeastaan voi sanoa lasten palvelut, vammaisten lasten ja myös vammaisten nuorten palvelut, koska vammaisten nuorten, jos määritellään sitä nuoruutta sit sillä samalla ikähaitarilla kuin sosiaalihuoltolaissa, muistaakseni 25 vuoteen asti, niin, tai voi olla, että oli 23, niin se on erilainen, usein erilainen tilanne vammaisilla nuorilla kuin niillä, joilla ei ole sen tyyppisiä tilanteita elämässään ja tarpeita. Niin me olemme pyrkineet tässä, näissä säännöksissä otettaisiin erityisesti vielä ihan sitten sääntelyn tasolla esille myöskin, miten sen lisäksi, että ylipäätään vammaisten henkilöiden osallistumista on riittävästi tuettava, otettava se heidän tarpeensa huomioon, kommunikointiin liittyvät keinot ynnä tarpeet ynnä muut, niin lisäksi vammaisten lasten ja nuorten osallistumiseen on kiinnitettävä ja siinä tarvittavaan tukeen on kiinnitettävä erityistä huomiota. Tästähän on myös tästä säännöksiä uudessa sosiaalihuoltolaissakin, mutta siitä huolimatta olemme nyt valinneet tässä valmistelussa sellaisen tavan, että lasten ja nuorten palvelut, vammaisten lasten palvelut, ne on ikään kuin upotettu jokaiseen palveluun sisään. Niistä ei välttämättä tarvitse säädellä kaikilta osin erikseen. On sitten joitain lyhytaikaisen hoidon palvelu, joka ehkä kaipaa sitten sekä lapsille että aikuisille vammaisille henkilöille oman sääntelynsä, mutta ei tehdä, niin kuin nosteta erikseen
lapsia, vaan heidät täytyy huomioida kaikissa palveluissa, niin kuin sitten toisaalta myöskin lasten oikeuksien sopimus ja vammaissopimuskin edellyttää. Nämä arviointia koskevat seikat on ihan tuttuja nykyisestä lainsäädännöstä, mutta tässä halutaan korostaa juuri sitä asiakkaan osallistumista ja mukanaoloa näissä kaikissa. Asiakassuunnitelma on nyt se termi, mitä sosiaalihuoltolain mukaisesti ehdotetaan käytettäväksi myös tässä uudessa vammaislainsäädännössä. Nyt täytyy muistaa se, ja kun perehdytte ja olette perehtymässä uuteen sosiaalihuoltolakiin, niin arvioinnin merkityshän nousee siellä vahvemmaksi ehkä kuin nykyisellään. Nykyisellään me on paljon puhuttu aina palvelusuunnitelman merkityksestä ja siitä, sen huomioon ottamisesta, ja se on erittäin hyvä asia, ja niin pitää ollakin. Mutta jatkossa meidän ehkä täytyy jossain määrin opetella miettimään myöskin sitä kokonaisuutta. Sehän on kokonaisuus. Nytkin tietysti on selkeästi nähty, että palvelusuunnitteluprosessi on kokonaisuus. Mutta tämän arvioinnin merkitys on uuden sosiaalihuoltolain mukaisessa ajattelussa kyllä vahvistuu. Silti me olemme katsoneet tässä työryhmässä, että on tärkeää tavallaan velvoittaa hyvin usein, joitakin poikkeustilanteita lukuun ottamatta, kuitenkin vammaisten henkilöiden ja erityispalveluiden kohdalla aina sen asiakassuunnitelman laatimiseen. Ja hyvin tärkeää siellä on tämä elämäntilanteiden muutokset ja sen palvelun sisäisen muutosten huomioonottaminen, miten vammainen henkilö, jolla on vaativia palvelutarpeita, voi tulla toimeen, jos hänellä yhtäkkiä ei olekaan sitä apua käytettävissä silloin, kun olisi pitänyt. Palvelu ei toimikaan siten, kun oli sovittu. Jonkunlainen varajärjestelmä ja varautuminen edes siellä, jos siellä suunnittelun ja päätöksenteon tasolla on tärkeää ottaa huomioon. Ja sitten tämä suunnitelman ja palvelujen yhteensovittaminen, sitten kun sosiaalihuoltolaki siitä säätää, siellähän on omat säännöksensä monialaisesta yhteistyöstä ja vastuusta sen toteuttamisessa myöskin suhteessa muihin viranomaisiin, niin ne on erittäin tärkeitä täällä vammaispalveluissa. Palvelujen kokonaisuus on sellainen asia, mitä haluamme tällä lainsäädännöllä edistää. Voidaan todeta, että tietysti nykyisellään kehitysvammalaki on erityishuollon ja erityishuolto-ohjelman kautta parhaimmillaan toimiessaan mahdollistanut hyvin vahvaa palvelujen kokonaisuutta. Tietyllä tavalla tämä ajattelu on ehkä tullut mukaan myös tähän lainsäädännön uudistamiseen hyvänä käytäntönä sieltä, mutta vahvistettuna nimenomaan sillä, että se lähtee vahvasti asiakkaan tarpeista, asiakkaan mukanaolosta. Ja ainahan sitä ei tietenkään tarvita, sitä kokonaisuutta muodostaa. Voi olla joskus tilanne siitä, että on sillä tavoin tilanne sellainen, että tarvitaan vain joku palvelu. Mutta sen ylipäätään, kun puhutaan niistä tarpeista, jotka on sellaisia, että ne ilman niitä palveluja, ilman apua ja tukea henkilö ei suoriudu tavanomaisessa elämässä, ne on välttämättömiä ja pitkäaikaisia, pysyväisluonteisia, niin silloin on hyvin usein tilanne se, että on kyse myöskin palveluintegraatiosta ja siitä, että kaikki niin kuin muut palvelut sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden ohella myös sitten niiden muiden palveluiden on toimittava. Ja se on ehkä myös tässä sote-kysymyksessä se hyvin tärkeä paikka, että miten me saadaan se yhteistyö toimimaan koulutoimen, varhaiskasvatuksen koulutoimen, työllisyyden ja muiden sellaisten hallintoalojen kanssa, jotka eivät kuulu siihen sote-toimijakenttään. No siitä on hyvää osaamista ja kokemusta tälläkin hetkellä, mutta parantamisen varaakin siinä on, joten kyllä nämä tilanteet tulee, ja niitä on huomioitu tuossa uuden sosiaalihuoltolain sääntelyssäkin hyvin vahvasti. Ja sitten se palvelujen toteuttamista koskeva kohta vielä, ja sitten lopetan. Eli me ollaan nyt ehdottamassa työryhmä uudenlaista säännöstä, jossa pyrittäisiin, tai ei se ole uudenlainen kokonaan, kyllähän meillä nykyiselläänkin on palvelujen järjestämisvastuusta vammaispalvelulaissakin oma säännöksensä ja luonnollisesti tulee sieltä ihan yleisistä palvelun asiakaslain ja sosiaalihuoltolain säännöksistä, mutta tässä pyritään nimenomaan sen lisäksi, että palvelu on oltava sisällöltä ja laajuudeltaan vammaisen henkilön yksilöllisen tarpeen ja edun mukaisia aina riippumatta palvelun järjestämistavasta, niin lisäksi niin kuin korostamaan sitä palvelun laatua ja siellä palvelun ihan ruohonjuuritason toteuttamisessa, että siellä toteutuu ne samat periaatteet, jotka on koko ajan mukana tässä palveluprosessissa. Tätä kohtaa tuossa luonnoksessa varmasti vielä
paljon pitää tarkentaa ja tehostaa, jotta se oikeasti saa sen merkityksen esimerkiksi suhteessa palveluhankintoihin. Että me saadaan jollakin tapaa luotua se silta palveluja koskevan sisältölainsäädännön ja hankintalainsäädännön välille. Ja että tavallaan se, että hankinnoista vastaavien tahojen on aina tiedostettava, mitkä vaatimukset palveluja koskeva lainsäädäntö asettaa. Ja vielä näistä lasten ja nuorten palveluista tosiaan, niin niistä myös tähän palvelujen toteuttamista koskevaan sääntelyyn ollaan ehdottamassa omaa kohtaansa, jotta se niin kuin läpileikkaavana tulisi sitten eri palveluissa otettavaksi huomioon. Tämä kokonaisuus muodostuisi ikään kuin tämän lain osalta niin, että sitä osallisuutta tukisi tietysti sen lain ihan keskeinen tarkoituspykälä. Sitten tämä prosessi ja menettelytapoja koskevat säännökset ja sitten tietenkin kukin palvelua koskeva säännös toisi sitten sen tarvittavan elementin siihen lain tarkoituksen toteutumiseen. Nämä on tuttuja asioita iän, kehitysvaiheen, läheisten ihmissuhteiden merkityksen, osallisuuden siinä omassa toimintaympäristössään. Niiden tulee toteutua. Palveluiden tulee tukea lasten ja nuorten hyvinvointia ja kehitystä. Lapsen ensisijainen koti tai asumisympäristö, toimintaympäristö on koti, varhaiskasvatus, päiväkoti, koulu, ystävät, kaveripiiri, harrastukset ja niin edelleen. Palvelujen tulee mahdollistaa. Tätä ei sulkea pois eikä erotella. Lapsenhuoltolaki mielestäni on lyhenne lasten huollosta ja elatuksesta annetulle laille. En ollut ihan varma, kun sen tuon kirjoituksen näytti niin kummalliselta, mutta niin se taitaa kuitenkin olla. Eli tämän, eli lasten huollosta ja tapaamisoikeudesta annetun lain mukaiset olosuhteet on turvattava. Eli siellä kerrotaan, miten vanhempien tulee toimia lasten kanssa, miten heidän tulee huomioida ne asiat, jotka kuuluvat lapsen hyvinvointiin. Ja jos on tilanne toivon mukaan, niin saa kuitenkin hyvin harvoissa tilanteissa, mutta on niitä tilanteita, joissa jostain syystä vanhemmat eivät enää pysty tai eivät pysty huolehtimaan täysmääräisesti lapsesta kokonaisuudessa. Lapsi ei voi asua esimerkiksi lapsuuden kodissa, niin niiden olosuhteiden ja ympäristön, missä lapsi asuu, on täytettävä ne samat edellytykset, mitä perheen huollossa olevalta lapselta edellytettäisiin. Eli tästä lasten asumisesta, joka on tärkeä asia ollut viimeaikaisessa keskustelussa, niin siitä me pyrimme myöskin saamaan sen tyyppistä sääntelyä sitten myös sinne asumista tukevien palvelujen kohdalle, että ne tavoitteet, mitkä meillä valtakunnallisesti on asetettu ja mitkä vammaissopimus asettaa lasten oikeuksille, niin ne voisivat toteutua. Tämä oli ihan tämä mun, nyt meni tietysti taas yli se. Mä oon tehtävänyt seisomaan sen takia. Kiitoksia. Kirjo nyt.